Mihin sä sitä tarvii? No elämiseen. Kato, mä maksan sulle kyllä takas. Jäpä ostaa huumeita. No en osta. Mä nyt vaan saan tietää yhdet hyvät hifistereet ja mulla ei satu ole käteistä. No ei satu mullakaan, sori. No, ota tuolta kassasta. Ai sulle stereoraha. Mitä mun kirjanpitäjä sanoo? Hei, jos jäbä noin paljon digailee musiikista, niin tuu uuden Barbari avajaisiin. Mä hommaan tänne uusia levyjä. Mikä? Ootko just herännyt? Mä nukuin täällä. Ne Jaane ja Jukan tunteet toisiaan kohtaan, niin ne on johtanut tekoihin. Ahaa. Ai että sillä tavalla. No onko ne kauankin jo? En uskalla edes ajatella. Täytyy tässä varmaan ruveta kämppää kattelee. No äläs nyt, hyvä mies vielä. Sä oot nyt vihainen, mä ymmärrän sen ja sulla on siihen ihan täys oikeus. Mutta kyllä ihmiset pystyy sopimaan tommosetkin riidat. Ei tässä nyt ole kysymys mistään riidasta. Jaana on rakastunut Jukkaan. Muistatko sä silloin aikanaan, kun Ullalla oli Vispilän kauppaa sen voiton kanssa? Kyllä mua nyt harmittaisi, jos en silloin olisi antanut anteeksi. Kyllähän niitä ehkä on semmosia täydellisiä ihmisiä, jotka on niin luotuja toisilleen, ettei niille tule koskaan mitään riitaa. Mutta me muut, meidän vaan täytyy antaa anteeksi, jos aiotaan elää toisen ihmisen kanssa. Hei, onko Elina kotona? Ei. Tiedätkö, missä se on? Elina lähti aikaisin aamulla jo. Kuulin vaan, kun Oviko lähti. Eikö te saanutkaan sitten asioita sovittua? Ei. Mä olisin vaan halunnut hyvästellä. Mun bussi lähtee iltapäivällä. No, mä kerron, että soittaa, jos sitä näkyy. Mut hei vaan teille molemmille. Kai me joskus vielä nähdään. No totta kai me nyt nähdään. Toivottavasti. Ootas vaan, kun 2 viikkoa on kulunut, niin johan teihin iskee molempiin kova ikävä. Kyllähän sä tiedät, että mä välitän susta. Mut et rakasta. Sitten sä vois sanoa mulle suoraan, miten asiat on. Just tällä hetkellä mä en edes halua ajatella koko asiaa. Mikset? No Ismon takia tietenkin. Se on mun ystävä ja sun mies. Mä rakastan sua. Mä olen pahoillani siitä. No ainakin sä näyttelit hyvin välittäväs. Kai me molemmat tiedettiin koko ajan, ettei tää voi kestää. Kato Mai, mitä kuuluu? No mitäs tässä hypärillä on? Ei olisiko mitenkään mahdollista saada vähän palkkaennakkoa? Joo, mikä ettei, paljonko? 1 000. Anteeksi. Mun pitäisi tehdä vähän hankintoja. Ethän sä nyt hyvä ihminen tehnyt edes töitä sen verran estä. No mutta jos se olisi vähän niin kuin semmoinen laina, jonka mä sitten maksaisin työllä takaisin. Meidän firmassa on ollut vähän semmoinen periaate, että ensin tehdään työt ja sitten saadaan palkkaa. No, kuule, ootas nyt. Mä voin katsoa, jos mä pystyn järjestämään sulle vähän ylimääräisiä vuoroja. Mutta en mä nyt ihan tuohon summaan asti, mutta edes taskurahaa. Ootko pakannut jo? Joo, bussi lähtee iltapäivällä. Ai jaa. Mut sit mä en pääse saattaa. Tuleeks mutsi vastaan? Jos se ehtii. Ajateltiin kuitenkin tänään nähdä. Kerro terveisiä. Hei, kyllä te saatte mutsin kanssa sovittua. Otat vaan iisisti. Joo, en mä sitä. Onks noin vaikeet jättää stadi? Mä oon vaan yrittänyt saada Elinaa kiinni koko päivän. Kukaan ei oikein tunnu tietävän, missä se on. Kerro Elinalle terveisiä.
Totta kai. Kiitti. Kyllä noista jo jotain rahaa saa kuitenkin. Kyllähän me mielellään työstä maksetaan. Hieno kapine muuten. Niin tämä, juu, eikös olekin. Siellä Martin jäämistössä on paljon hienoa muutakin antiikkia. Muun muassa 2 semmoista hienoa taskukelloa. Mä näytän sulle. Moi Sauli. Se antiikki on kyllä vähän liikaa sanottu, mutta ihan hienoa tavaraahan niistä osa on. No on todellakin. No ihan kuin uudet. Niin no ne onkin uudet. Ne on Ismon Jaanalle ostamat. Ne oottelee siinä, että pujotetaanko sormeen vai palautetaanko kauppaan. Ai niin, siinä sit kävi. Joo, mä pidän niitä tossa hyvässä tallessa, jos niiden tilanne vaikka paranee. Jaha! Te olit just sopivasti ruokaa valmista. Jäthän säkin syömään. No mikä ettei. Ois se Elinakin nyt saanut syömään tulla. Hyvä, että Daniel ei tullut ihmeen lapamaton koko jätkä. Mitä sä nyt höpötät? Se sentään seisoo periaatteessa takana ja on rehellinen meidän Elinalle. Lähtee rehellisesti karkuun. Mun pitäisi varmaan jo lähteä. On noin läksyt tekemättä. Voi herra, ei saanko se noin paljon ja mulla on kirjanpito alkutekijöissä. Tarviiko sitä nyt just nyt tehdä? Ikävä kyllä, se on lain määräämä takaraja siinäkin hommassa. Eikö mä tarkoita, että tarviiko sitä tänään tehdä, kun sulla kai tuskin aivot ihan terävimmillä. Elina ja Danielin asiat painaa vielä mieltä. Niin, onhan se aika inhottavaa kyllä jälkikäteen mennä korjaamaan, jos tulee huolimattomuusvirheitä. Ehkä totta oikeassa. Ehkä niistä numeroista nyt yhden vapaapäivänkin vois pitää. No mä ainakaan voi pitää. Matikalleksi todottaa. No nähdään huomenna töissä. Moikka. Elina, missä sä oot ollut? Daniel etti sua. Mä olin kävelyllä. Oliko sillä jotain asiaa? Bussi Joutso lähtee iltapäivällä. Se olisi halunnut hyvästellä. Miksi et sä puhu sen kanssa? Sitä on yritetty niin monta kertaa. Kumpikaan ei suostu perääntymään. No, ei kyllä käy kateesta tota sun tilannetta. Jos sä jäät, sä menetät miehen. Jos sä lähet, sä menetät lapsen. Tuskin niitä lapsia tänne jäämälläkään ihan heti tulee. Jos sä kaipaat juttu seuraan, tuu ihmeessä käymään. No hei, Danieliako mietit? Ja itteeni ja tämän oman elämäni surkeutta. No sen pelkurin takia et kyllä rupea itse syyttelemään. Sä oot kaunis ja menestyvä nainen. Ja kun sana kiiri, että sä oot vapaana, niin isäehdokkaita on jonoksi asti. Terve. Terve. Mites Seppo? Vieläkö ne sormukset on vielä tallessa? Juu, totta kai. Voi olla, että niille olisi kohta tarvetta. Ajattelitko kauppaan palauttaa? En. No mähän sanoin, että vielä se teidän onni kääntyy. Mennäänkö heti hakemaan? No ei tässä mikään vielä varmaa ole. Mutta omalta osaltani mä ajattelin kuitenkin vielä yrittää. No, se on hyvä. Hei, mä menen etsimään ne esille, niin tuut hakemaan sitten heti kun tarvit. Se on aikamoinen aamurtoisu isäs. Hei! Hei, tervehtikää ilosanoman tuojaa. Saattaa hyvinkin olla, että naapuriin syntyy sopu. Meikäläisen vaatimattomalla avulla. Tarkoitatko Elina ja Danieli? En.
Mä lupasin Ismolle etsiä ne sormukset valmiiksi, kun se on menossa justiin juttelemaan Jaanan kanssa. Wow. No se hyvä, että joku tässä talossa osaa hoitaa ihmissuhteita. Mitä ne on tehnyt? En minä tiedä, tulleet järkiinsä kai, mutta missä ne on? Ketkä? No ne sormukset. Kun tuohon hänen laitettiin hyllyn kulmalle, nyt niitä ei näy missään. Tässä Elina Ekholm, hei. En juuri nyt pääse puhelimeen, mutta jätän viestini, palaan asiaan. Minä tässä moi. Ajattelin, että jos oltais edes hyvästelty. Soittele jos haluaa. Mä ainakin haluaisin. Moi. Mä kävin puistossa miettimässä asioita. Ja mä tajusin, että oot sä tehnyt mitä tahansa, niin mä en halua elää yksin. Tai siis, mä tarkoitan sitä, että mä olisin vielä valmis yrittämään sun kanssa. Vaikka mulla on tunteita toista miestä kohtaan. Mä tajusin, että osa sun hairahtumisesta johtuu myös mun käytöksestä. Ja mä oon valmis antaa sulle anteeksi. Ismo Kulta, mä olen todella otettu siitä, että sä oot valmis vielä yrittämään, mutta ei mun tunteet ole miskään muuttunut. Mä välitän yhä Jukasta. Jaana, kun mä kävin itteni kanssa pitkän kamppailun. Tajuut sä? Ja mä haluan unohtaa kaiken sen, mitä sä oot tehnyt. Mä en. Mä rakastan Jukkaa. Haluatko nyt vartavastaan kiusata mua? En, mutta mä en vaan voi mitään mun tunteille. Ja ne kaikki tunteet on Jukkaa kohtaan, niinkö? Haluatko tietää, mitä mä tunnen sua kohtaan nyt? Haluatko tietää, mitä mä haluaisin tehdä sulle just nyt? Pitäkää toisenne. Huoripuki. En mä kyllä ymmärrä, mihin ne on voinut itekseen kadota. Ja niin kuin sä lupasit Ismolle, että sun takana ne pysyy varmasti tallessa. No juu, tuohon minä ne laitoin tuohon hyllyn kulmalle, vaikka valalle mentäs heti sen jälkeen, kun Inka oli kattonut niitä. Mitä? Epäilettekö te mua? Eihän Seppä nyt sitä tarkoittanut. No mitä ihmettä mä olisin tehnyt Ismon sormuksilla? Olihan täällä Karja Saulikin. Tykkänää! Meidän Kari on nykyään kunnon työtä tekevä perheen, niin se ei missään nimessä varastaisi mitään kotoaan. No entäs Sauli? En kyllä usko siitäkään. Ainakin silloin hirveä rahapula. Vähän aikaa sitten se yritti varastaa arpoja kaupasta. Ja tänään mä kuulin, kun se yritti lainata Kentsulta Barbaarissa. 1000 euroa. Ootko tullut sokeeksi? Mä pidin sulle paikkaa.